Onko se kottikäärö jotenkin sinun edessäsi vai mikä siinä nyt on isoin ongelma? Prinsessa Aurora. Oho, siitä kuuluu ääni. Olipas jännittävää. Ukkonenkin möyryää ulkona ja prinsessa Auroralla on vaan hauskaa täällä kottikärrien kanssa. Ei paljon ukkonen peljät. Pikkuaamu taitaakin olla jonkun tasoinen vuohi. Tarhassa on yksi tommonen henkilöauton kokoinen kivi. Niin hän täällä kiipeilee. Tirreäksyä nuorisolla. Ette tule minun ruuille. Oi Aamu. Sä oot kyllä ihan mahoton lapsi. Ihan mahoton mukula. Sinä. Mammuka, ei tänne. Tuolla kun teet, niin tästä ehkä ei lähde langat. Ehkä tuo alilanka. Maksimissa. Siinä se on minun pikkuvuohikakki kalliolle. Kun tarvii vuohia itselleni ostakka, kun minulla on aamu. Muniko. Niin. Oh.